now we will enter the second one here. It's look like this. We are going here, and there's tourists also beside. No sitten voidaan kysyä teiltä, että onko Suomessa ollut mustekaloja? Tässä on vastaus. Siinä on mustekalan käsivarsi Ahvenanmaalta löydetty. Pelkästään käsivarsi, koska se on niin suuri kala. Se on mustekalan lonkero siis Suomessa. Joo, se on se käsivarsi mustekalasta. Ja nämä on Ahvenanmaalta hyvin paljon tämmöisiä löytöjä, koska sen tyyppistä maaperä siellä Ahvenanmaalla, että siellä löytyy fossiileja aika paljon. Mitä on arvioitu, koska se on ollut siellä? Tämä. Lukeeko tuossa jotain erikoista? Siinä on erilaisia... No joskus yli kauan, kun se on... Tuossa lukee, minä vuonna on ollut näitä lonkerojalkaiset, trilobiitit, nivelmaadot, agrikarttit, sinibakteeri, syanubakteeri, onko niitä tuttuja teille? Ei. Sinielävä. Syanubakteeri. Se on vanhempi kuin te. Niin, joo. Se oli jo 100-2000 miljoonaa vuotta sitten. Sitten nämä punaiset värit, ne on meidän happamat maat. Eli täällä on se ongelma, kun jos rupeaa kaivamaan maasta, niin tulee happoja sieltä. Ja kalat ja kasvit ei viihdy, vaan kuolevat. Ja siitä on erilaisia eksperimenttejä täällä ammattikorkeakoulun kanssa ja maanviljelijäjärjestöjen kanssa, niin kun vesitetään alhaalta päin ylös. Ja sitten suljetaan joku koealue niin kuin muovilla ja yritetään saada uusia ratkaisuja. Paljon on toinen kerros keksiä. Että innovaatioita tehdään koko ajan. Tässä on niin Söderfjällin omia kairaussydämiä, mitä meillä näyttää eri korkeuksilta. Ja tässä on nyt niitä uusia sensaatiomaisia kiviä, missä on löydetty tuolta Söderfjällin mäestä. Ne on tässä ja tässä. Että jos olette nyt asiantuntija, voitte nähdä sitten, mitä oli 520 miljoonaa vuotta sitten tai jotain vanhempaa vielä. Joo. Siinä on jotain reunaa, kuka on mennyt tuossa läpi. Tai tässä sanoo just, että mikä tuossa on ollut. Jotain merkkejä jostain. Kivijalkoja tai jotain muuta. Se hevosen hännästä. Onko se jotenkin se muoto, mikä siitä sitten tulee? Joo, joo. Sitten yksi rouvista täällä ympärillä on tehnyt tämmöinen kello, jossa on Söderfjällin kraatteri. Johan Holm, joka on mukana kraatterin ryhmässä, niin on myöskin valokuvaaja. Hän on ottanut tässä lintuja. Tässä on aika kiva lintu, jossa kurjet kansoittavat yhden maantien tässä Söderfjällissä. Ja sitten on joku isompi puukkoja vai mikä tämä on? Täällä on aika paljon niin sitten kuitenkin niin kun nopeasti katsoo, kun tuosta nyt ohi ajaa, niin kuin, ei tule mieleen, että siis täällä on näin valtava tietopajaus, mikä tästä tulee. Niin. Oliko tämä 3 kilometriä kautta sitten se 5-6 kilometriä noin päin? Se on 6 kilometriä enimmillään tässä reunassa halkaisia. Joten tämän takia juuri astronomit tulevat tänne. Niin kuin meidän päärakennuksen eteläpuolella toisessa kerroksessa meillä on astronomit. Siellä on Länsi-Suomen observatorio ja avaruuspaikka. Siellä pystyy yhdellä kädellä siirtämään sen tuplakaton niin sivulle ja taivas on siellä ylhäällä. Siellä on niinku, siellä on ollut joskus noita Andromedan kanssa. Siellä on näin isoja kaukoputkia, joita lämmitetään ensin tuossa niin kauan. 4000 euron arvoisia niin kuin, avaruusputkia. Ja ne tuli tänne sen ansiosta, että täällä on niin kuin pimein paikka koko Vaasan alueella.
Joo. Se on 3 kilometriä lähimpään valosaasteessa, eli tuo Söderfjärdenin maantie tuolla reunalla. Ne ilmoittaa aina lehdissä sitten, kun niillä on niitä, ja niillä näkee ihan planeettoja, niitä kaasukehiä ja Kyllä. kaikkea. Se on todella hieno. Kannattaa kyllä, kun ne ilmoittaa, ja tulla katsomaan. Me vedän taas maapalloa ylöspäin. Joo. Mutta siinäkin Henri kahvia ja keksiä. Joo, me vois ottaa jo. Onko siellä Ylmästä? On, kyllä. Ja meillä toinen kerros. On, siellä joo, jäällä joo. alle meille. Nyt meidän ei jää aika näyttää 3 animaatiotyyppistä tällä screenillä, missä me nähdään, kun kraatteri muodostuu. Meillä on semmoisia animaatioita tehty, tuossa on äärellä vielä pieni meteoriitti, iso meteoriitti ja iso asteroidi. Ja kuinka erilaisia kuoppia muodostetaan ja se ääni ja kuinka se levittää sitten materiaaleja ylöspäin ja ympärilleen. Se oli tuolla lintutornissa. Ove on nyt auki sinne. Niin kuin tuonne päin. Joo. Lintutorni aivan siinä eteläpuolella. Mutta kyllä on ollut valtavan mahtava opastus. On, ja aivan. Siis Niin kuin tämä ei ole kyllä niin kuin, olisi mielenkiintoa Joo. koko ajan. Niin. Kuka on leiponut? kuule meidän pojalla ei valitettavasti päässyt mukaan, Joo, mutta teki meille evät. Kiitos, kiitos. Välitetään terveisiä. Joo. Niin, me yritämme ajaa läpi tämä, että ihmiset tietäisivät, että meillä on tämmöinen nähtävyys, että internetissä meillä on aika paljon tietoa, mutta sitten on paljon paikallisia, miten kyllä pitää saada houkuteltua tänne. Että altakaa tämä huhu levitä. Kyllä tätä suositella voi kyllä niin kuin sille. Meillä on aukioloaika ja keskiviikkoisin kello 18-20, sunnuntaisin kello 14-20. Viimeinen tämmöinen yleisöpäivä on 2. päivä nyt toukokuuta. Mutta täytyy kyllä sanoa, että kun tästä pitää kyllä olla opastus, että tästä Pitää. saa paljon enemmän niin kuin irti. Kyllä. Että jos vaan nyt tulee yksikseen kastelee ja pälleskelee, niin totta kai sekin on hienoa, mutta ei se anna sitä, mitä on. Ei se niinku ammattia. silleen, koska siitä ei tule niinku. Eikä se on tullut niin valtavasti sellaista tietoa niin kuin muuta ja ei ymmärtää sitten sen, mitä noissa on. Joo, ja sitten niinku, just niinku vaikka sen, että niinku, kuinka paljon niinku siis, tässä kun katsoo niinku ympärille, joo, ääkätä. Niin. Niin kuinka paljon niinku siitä, mikä niin tässä niinku on ympärillä, on niinku loppujen kytköksissä Niin. taivaallisia tapahtumia. Niinpä, joo. No, Mistä tässä tämä kaikkea syntyy? Tässä on vain pieni porukka, joka talkoo voimin on pystynyt koko tämän homman. Tämä rakennus on Kosdekin kylästä Kosniesista ja pystytetty uudestaan täällä. Että ulkoisen näyttää ihan tavallisena riihenä, mutta sisällä on modernia tekniikka, niin kuin huomasit. Ja se on siinä. Nyt me tullaan laajentamaan tämä eteläosa tästä rakennuksesta, että me saadaan vielä pienoiskeittiö, pieni lisänäyttelytila ja moderni sisävessat niin kuin talvea varten. Joo. Että se voi olla jo ensi vuonna ehkä niin kuin rakennuksen aikaa. Ja mikä tuo maakellari? Se on energiakellari. Talti niin kuin lämpöä. Pystyisikö tätä olkea kaikkea, mitä tästä tulee, niin sitä Me yritämme vielä saada lisää tila tässä ympärillä, jos me saadaan Vaasan kaupungin avulla vuokrattu tai ostettu lisää peltoalaa tässä, niin me yritämme houkutella vielä kurjet hyvin lähelle. Joo.